ne brassihousut ja liituraitat kuten... Minä en juo kaatokännilärviä, minä vedän mienon. Kevyen pelimies humalan. No oikein hyvää iltaa, Halloween spesiaalin paikka. Ja tällä kertaa ajattelin Halloweenin kunniaksi ottaa meille pelimuodoksi niin kutsutun Slender Maratonin. Ja mikähän sopisikaan siihen paremmin kuin uusin Slender to Arrival versio 2. Tän saa Steamista. Ja nyt lähdetään koittamaan. Mä en tosiaan yhtään kertoa tätä vielä koittanut, mutta katsotaan, että millä meiningillä lähdetään liikenteeseen. Okei. Tuo kuluu koko ajan niin kuin joku seuraisi sua. Ja mulla on nyt semmonen olo, että nyt mä pelaan tätä peliä. Taas sutellaan tosiaan jonnekin ja mennään sitten tänne ja... Siellä sitten ihmetellään taas, että jaha, missä se meidän ystävä Kate nyt sitten näkyy luuraa. On mukavaa pelata tämmöstä. Tavai... Kun... Okei, mä en oo yksin kotona, mut niinku fiilis on se, että... Laitetaan sitä taas kiinni. Voi vittu, mikä hunttiääni on laitettu talo. Siis tää on ehkä hirveintä, että jos tätä nyt on päivitetty niin paljon, että just niinku mä sanoin, jos tätä on päivitetty niin, että on ylimääräisiä vitun pelokkeita, niin voi kun kiva. No voi vittu. Slendermani näkyy kerran sieltä niin vitun paljon paremmin. Toivotaan, ettei se ole tästä alus. Vois tutkia ton kylppärin, mutta... Just nyt mun sykkeeni ottaa taas semmoista nousukiitoa, että... Apua. Mietin kuinka häkkiä tuo hemmetin... Mr. Slendy hermostuu mulle. Jos mä pyörin täällä niinku liian kauan. Eli just niinku ennenkin. Ja sit siellä kuuluu, kun joku tyttö huutaa. Seuraavasta tulee kyllä varmaan joku satana niinku joukkoraiskaus. No mitä vittua? Generaattori. Mitä vittu on ihan täältä? Ja sit käännetään ympäri. Mitä ei saisi kyllä ikinä tästä pelistä tehdä, mutta... Voi kiva. Siis hä? Ai uusi generaattori. Siis miten tässä... No ei tässä on mitä. No ei helppo. Tää on ku rautakaupan varasto. Lavoja. Säkkejä. Tiiliä. Joku pitkä hujoppi puvun kanssa kyselemässä. Mitä mä just... What in... Oot sä... Miks tommonen jätetty tonne? Ehkä sit et se on Slenderman. No shit saatana. Mut kun mä niinku ihmettelen, miksi mä yleensä jätetään yhtään mihinkään. Siis... Hei! Nyt! Hyissä... Vittu pitää... Ääh.
Hyvät ystävät ja herrat, peliä on pelattu 20 minuuttia ja... Mä en niinku ymmärrä, miksi mä yleensä haluun jatkaa tätä enää. Jos jokin, niin... Tämä... On ahdista. Hei. Okei, nyt tulee tää. Nyt tulee Find the 8 Pages. Sitten joku kuiski tässä. Hei. Loppu se kuiski mies. What? Mitä se? Right? Hoho. Ja sitten alkaa persenräiskaus. Ja sitten mentiin. Pysähtyä ei saa. En minä sitä silloin tiennyt. Siis osuva pelkää, mut mun kädet on ihan järkyttävän kylmät. Tällainen on niinku... Nyt vaan luotetaan, että se lappu on jossain kivasta aikaa. Siis näin niin siis paikassa. Okei, tää on kyllä. Aha, jos käännytään ympäri, joo, se kannattaa. Mennään tonne. Hetkinen, eikö mennäkään tonne, kun mennään tänne? Siis... Jos me saadaan mennä tänne. Tää on kyllä jo sit sen tasoinen paikka, että tää kun käyn ympäri, niin se on niin kuin... NOOOOOO! Vittu ja ympäri, juokse, mene nyt jonnekin. Tää on kuin jäämällä. Sit se vaan niinku päätti tulla sinne, et etpä muuten tuu tänne nyt tälle. No. Haetaan se pakkusta takaa. Vähän myöhemmin. Ääni. Siis sekään ei oo välttämättä ihan... No voi hyvä, kun sä käyttäydyt taas tolleen. Avaan taas tää. Niin mä tulin ihan väärä paikka. Tai itse asiassa enpäs. Koska... Mitä vittua sä siinä? Se on ihana fiilis täällä, että se kun sä pyörit. Tää on tälle ja tolle ja... Mä olen ihan... Mitä mä olin? Mä käyn ympäri, sä oot siinä selän takaa. En mä siis... Hei, nyt lopetan. Mä saat sijaan nyt. Ei sit mitään. Siis kyllä tää nyt täytyy ne laput jossain kaikki olla. Lippulaput, lapput. Missä sä nyt oot? Kun mä haluaisin niinku... Sanoo ääni ja menee tuonne. Lopeta nyt ja anna mun pelata. Mä haluan tahdon vain päästä pelin loppuun. Vaikka tää mennä enää ollut. Ajaa, siinä oli loppu. Jopa oli helppo. Siis niinku... Tänne se on helppo, mut siis niinku, et enhän mä ees nähny mitään lappua, mut mä vaan otin sen. Mitä helvettiä, missä? Missä mä oon? Miten päin mä oon? Missä mä oon? Tuu sieltä, kun mainit kiinni. Mä menin tonne ja sä et saa mulle mitään muuta. Ei tarvitse tulla. Tarvitse tulla vittuilemaan heti, kun asiat menee vittuilemaan.
siis enhän se nyt sovi. No mihin sä nyt on? Oh. Siinä kun nyt tuttu aneetan, mitä? No näet täällä sit mitä mihin sä juokset, tai varmaan näet. Sä et niinku vaan halunnut, että mä menen sinne. Joo, ei siitä tanoin, niin sehän on kiva tanoin asenne tähän peliin, että... Ja toisen päätä rauhassa, kun halutaan vittu vaan, että se ei mene ihan tietyn. Lappu saamatta. Ja se on tietysti... Mitä? No menee nyt helvettiin! Kiva kun sä oot siellä. Miten sä luot... No mitä sä nyt... Lopeta! Hei! Nyt ei oo siellä kun jäädään juhliin. Nyt ei oo rauha. Kamera päätti lopettaa jostain syystä nauhoittamisen, niin pistin vain eski ja nyt mä palaan peliin etsimään sitä viimeistä sivua, kun mä tietäisin missä se on. Siis olettaen, että mä nyt... Sikäli on ihan fiksu nää pelotteet silloin, mutta sit kun näitä tulee ehkä koko aika. No sä oot siin. Mitä? Mä en ymmärrä miksi toi on ainoa paikka, missä sä jätät rauhaa toi jotenkin veneen aika. Kun ei se... Siinä. No voi jumalauta. Mä oon tässä niinku pyörinyt puoli tuntia kun mennä vaan ja... Juokse! Vittu! Juokse saadaan. Ne randomisti generoitu vähän eri paikkoihin. Keskimäärin viidensä tunnin välein ja ihmisiä välissä. Joo. The 8 Pages. Ensimmäistä kertaa elämässäni mä oikeesti läpäsen sen aikoja, niin mä en oo ikinä läpässyt sitä.